Tervepä terve. Hangosta lähdettiin 12 maissa päivällä. Katteltiin toi keli silleen niin kuin kohdalle, että se oli just eilisen jälkeen hyvin tyyppi. Se oli eilen varmaan 3 metristä aaltoa nimittäin tuolla Hankoniemen eteläpuolella, niin ei sinne viitsitty lähteä. Siitähän me nyt on pötkitty tänne tulee. Mitäs kellot on nyt varmaan 7 illalla. Joo. Me ollaan täällä jossain. Täällä on siis vettä ja saaria. Tää on tämmöstä tää. Ei täällä oikein paljon ketään näy. Merivartiosta ajeli tuossa pari kertaa ohi ja tämmöstä touhua. Tuonne Houtskarin suuntaanhan me mennään, mutta ei me tänään sinne tästä olisi vielä Houtskariin. Mä veikkaan, että 7 tuntia olisi tästä vielä. Sinne ei me sinne asti mennä. Jäähän tohon yöksi johonkin varmaan välille. Mennäänpä ankkuriin, kuulkaas yössä. Mennään tosta. Tossa näkyy olevan sopivan matalaa. 8 metriä, tossa on 3 metriä jotain tollasta. Mennään siihen tota. Kattois heittäis ankkuri sinne. Sehän on nyt kun ton saaren takana tossa tuolla. Kierretään ton saari. Kellot on nyt tota, mitähän se on 11:30 aikaa. Meillä on pari tuntia aikaa olisi tästä vielä sinne meidän määränpäähän. Näin komeita auringonlaskua siellä. Ihan on valokuva aiheesta. Ajan tänne tarkentti. Lähdetään puottaa ankkuri tämmöiseen viehkoon paikkaan. Korppoon saaren koillispuolelle. Vatkastin saaren koillispuoli. Siellä minä olen ollut ratsastamassa paljon. Ja kohta putoo ankkuri. Saattaa vetoa tästä aikaa pois. Nythän me liuutaan pikkusen taaksepäin niin koko ajan. Tarkoituksella. Kun otetaan ankkuri alas, niin se tuppaa. Ankkurihan pitää laittaa. Jos on 10 metriä syvä, sitä pitää laskea 30 metriä. No, kohta. Mäpä siirrytään. No niin. Kapu kiipee sinne brykalle. Sitten vähän peruutellaan. Ja katsotaan. Että se tuota hetkinen, mitäs mä nyt saan sille, että en pudottaisi tätä Samulin kännykkää tonne mereen. Noin. Ja sit me nähdään, kun se kiristyy. Ja sitten tota Samuli tuntee sen ihan itse tuolla ohjaamossa, kun tilanne on se, että se ei anna periksi, että se jumittuu sinne. Ja näin. Noin. Aha. Ei liikkunut. Ei tuntunut. Mulla loppui akku just siihen. Niin. Mutta se tallessa se. Näin vain ankkuroidaan. Huomenna herätään ja lähtö on hirveän helppoa, kun ei tarvii köysien kanssa pulata, kun koneet käyntiin ankkuri ylös. Se on kyllä ihan totta. Nyt iltateetä, iltapalaa jotain. Niin, saunassa ollaan oltu jo. Vai mitä rokkari? Rokkari. Joo. Hei, otettiin saunat tuossa reissuaikana. Aika makea oli. Joo. Auringonlaskussa silleen, kun tuossa oltiin. Niin, vuoroissa ajettiin niin, ja sitten. Jokainen pääs saunaan. VTS:lle ilmoituksen, että olemme ankkurissa. No mennäänpä sekin tästä nyt vielä ihan samassa
Katsotaan nyt sitten. Ankkurivamo päälle. Joo. Mä oon kattonut jo Samulille tarkasti ton paikan, että missä me ollaan. Näkee hänen nyt sieltä VTS:stä. Anteeksi. Näkee hänen sieltä VTS:stä, missä me ollaan. Sitten, tältä taulustahan me nyt nippastaan silleen, että kulkuvalot tosta pois ja sitten ankkurivalo. Me näemme, että tuolla maston päässä palaa nyt valkoinen valo. Siellä, no. Siellä loistaa. Arkki pelaako VTS suukko 2? Suukko 2, arkki pelaako VTS. Hyvää iltaa. Tuota jäätiin ankkuriin yöksi tähän korppoon. Matkastin saaren pohjoispuolihan tää on koillispuoli. Kakkonen jäitte ankkuriin sinne vatkastin koillispuolelle yöksi. Arkki pelaako. Juu, kiitoksia. Aamulla jatkuen matkaa kokonaan sitten uudelleen. Ja suukko 2 jatkatte aamulla matkaa ja sitten ilmoitatte taas. Kiitos, hyvää yötä. Kiitos, hyvää yötä. Noin. Hyvää huomenta. Aivan jäätävä hyvä keli. Plus 23 ja yö nukuttiin hyvin tässä ja nyt me nostellaan ankkuri ja lähdetään menee. Kattokaa nyt tää keliä. Tää on ihan niinku... Tossa menee muuten iso väylä tuossa eessä, se menee niinku tosta tonne päin, niinku tonne Turkuun. Nyt me ajetaan pari tuntia siihen Houtskäriin ja jäähän sinne. Saapa nähdä, onko siellä sähköä siellä Houtskärissä vai pitääkö meillä Genu-sähkössä omissa sähköissä, mutta eipä se haittaa sen kummin. Mitäs tuolla tapahtuu? Jäähdytysvettä lirisee sieltä, joo. Koneethan mä löytin käyntiin jo. Täällä on baby. Niin ihana keli, että ei täällä voi olla, ja näissä maisemissa kun herää, niin ei voi olla huono tuulinen eikä mitään. Niin jo. Vaan kyllä niinku... Vasta herännyttä jengiä. Voi et, ihanat maisemat. Niin jo. Lämmintä on. Oh. Tyyntä.
kuulet siffannu, nyt olemme irti ankkurista. Hätä menee, se menee viikkaakin muuta tuolla, kato. Ilmoitus tuonne Arkkipelaako VTS. Me ollaan Arkkipelaako VTS alueella nyt. Ja tuota, ennen kuin lähdetään menee, niin tästä tehdään ilmoitus sinne. Ja mennään Houtskarin SBYyn. Arkkipelaako VTS suukko 2. Suukko 2. Hyvää huomenta. Nostettiin ankkuri ylös tästä podcastin pohjoispuolelta ja määränpää meillä on toi Houtskär ja siellä Näsby valtion laituri. Olisin selvä, podcastin pohjoispuolelta ankkuri ylhäällä ja kohti Houtskär Näsby. Kiitos. Piikkari vanaa veteen tuonne. Juhannus tulee, olet valmis. Tuolla on tommonen merkki. Tuo. Tarkoittaa sitä, että siinä on lautta kohta. Toi merkki tarkoittaa, että me osoittava torvea. Yksi pitkä äänimerkki. Antaa pala. Tossa on meidän nappula. Nyt. Lossi. Mä sanon aina lautta, vaikka tuohan nyt on ihan selvästi lossi. Saamassa ollaan. Tuommoisen pienen järjestelypuuhan jälkeen, kun tässä oli tämmönen lautta. Tämmönen. Niin se oli silleen niin toisinpäin tässä. Se oli tämän laiturin suuntaista niin kuin näin. Me piti kääntää se, kun se tuli tänne merelle, eikä olisi päästy kiinni tähän muuta. On tää vähän lyhyt tää laituri, mutta kyllä se tälleen menee. Mitä sä duun? Mä nyt vähän viestittelen täällä ihmisten kanssa. Viestittelet ja ihmisten kanssa. Silleen nautiskelen tästä auringosta. Onko nyt hyvä? Hmm? Onko nyt hyvä? Loma. Nyt on loma. Joo. Rokkari hiihtelee tuolla. Rokkari on täällä kiskunut köysiä kuin merimies konsa. Se on kyllä kalkkilaivan kapteeni vähän vielä, mutta kyllä se tuossa kohta kärähtää. Ihan hyvin. Tsiikaa vielä. Tää lauttahomma. Toi, tosiaan käännettiin tuossa. Soitettiin omistajalle ja kysyttiin, että saako sen kääntää pyöräyttää tuohon noin. Nyt me mahutaan tässä hienosti ole. Tuolla uimaranta. Noin. Tuossa on terveysasema tai joku sellainen, en tiedä. Septityhjennys. Kyllä tuohon nyt jäi vielä tilaa tuohon, niin että voi tulla septillekin siihen, että ei pitäisi mennä hernen enää kellään tosta. Mitä sä piileskelet täällä kyltin takana? Täällä kirjoitellaan tänne tekstejä.